No moi ihmiset. Paljon onnea, Pamsku. Mulla olisi syntymäpäivät. Onnea niille jo. Täällä linnulla on varmaan synttärit, kun se tanssii tuossa noin hienosti. Ai vitsi. Me vaihdettiin vähän meidän ulkoasua taas vaihteeksi. Joo. Me tehtiin tällaiset, niin kuin, mä voin nopein antaa sen pienen katsauksen omaan outfittiin tässä, että et kun uusia työtehtäviä vastaavat niin kuin, tällaiset asut kumminkin. Mulla on tällaiset amiraalin hienot vaatteet ja sitten on myrkyllä tällaiset kapteenille sopiva asustus ja no. Sitten oota, mä näytän tämän. No sitten on, niin sitten on tämä. Sitten on tämä. Mitä vika on tässä? Sitä paitsi mulla oli uusi hieno niin kuin, panjokin. Joo, mitäs jatketaan matkaa? Okei. Okay. Meidän piti ottaa joku uusi erilainen niin questi. Miten mä saan tämän linnun pois multa? X. Et saa se lopun ikää sulla. Niin. Tehdään tuommoinen. Vähän huolestuttaa tää, mutta mä luulen, että me pärjätään. Missä meidän laiva on? Se on just siellä. Just toisessa suunnassa. Eipä ole. Aivan. Missä mä just kattelin sieltä, että siellä se oli tossa. Just kolmannessa suunnassa. Niin. Mä tulen proposaamaan questia ensin. Yes. Ei tänne kuin tonne. Voisi vähän korjata tätä meidän capstania. Näin. Tuossa. Äänestän tuota. Jee. Yeah. Okei. Meillä on kaksi tämä on? Siido. Okei. Seadox Rest ja Lagoon of Whispers. Tää vaikuttaa uhkalta. Tuolla on se. Joo, tää on taas ihan lähellä. Onko jää? No hienoa. Ehkä se ei olekaan uhka, kun se on tässä niinku näin lähellä aloitussaarta. Se luultavasti on uhka. Mä oon valmiina lähtemään liikenteeseen. Okei. Mä nostan ankkuri. Mä tulen auttamaan. Jee. Mä en muuten koskaan muistanut, mä sijoin joskus, kun Elisabeth Kakkonen tuli niin kun hallintaamme, niin mä en koskaan muistanut näyttää sitä, että miltä se niin keulakuva näytti. Mä vaan tiisasin sitä, että näytän myöhemmin. Mutta ehkä se tulee joskus tulevaisuudessakin meille. Ehkä. Ehkä ei. Ehkä. Käännä sä laiva sinne oikein suuntaan, laita sitten ne alas. Joo, tää on aika lailla väärässä suunnassa, veikkaisin. Vähän. Kääntää. Joo, aika paljon just sauttiin niinku tästä. Joo. Tuolla. Ja se uppoaa. Meidän laivassa on tattaraa. Toivottavasti se ei uppoa. Se oli selkeästi. Ollaan aika lailla kurssilla. Aivan. Ei nyt tuulet puhaltaakin eri suuntaan. Tuulet puhaltaa. Sadepilvet poistais. Valaisis tän maan. Kopiraat ja tuulee. Okei. Mitähän meillä on edessä täällä questia? Mä luulen, että mä joudun ensinnäkin ottamaan ruokaa. Mä ihan varmuuden vuoksi otan pyssyn käteen. Okei, tää kuulostaa ei hyvältä. Mä söin banaaniin. Söit banaania, tuli tämmönen musiikki. Niin justiin. Se oli varmaan pilaantunut banaani. Voi olla, siellä oli niitä matoja, mitä sä söit sinne Joo. Joo. Paljon.
Joo, näin mä vähän päättelinkin tässä. Okei. Hyvä yritys. Mä oon ihan harjaantunut vielä tässä. Oh no. Au. Päme paikka. Ai ai, ihan viereen jo tuli. Okei, mä osuin. Ampu tulee. Ne on kyllä aika hyviä paikkaajia, että kannattaa tehdä aika monta reikää ennen kuin ne... Tai ennen onkaan okay. Vähempiä uhkoja. Kääntyykö sitä poispäin vai ketään hommaa? Ne kääntyy poispäin. Käännä meitä sinne päin. Joo. Pidä huoli tuosta. Okay, myrkkikääntä. No, oi, me tulee nyt saari vasta. Tää vähän... Sos. Muuttaa vähän kurssia. Sos. Se ymmärrän, että miksi ne käänti äsken. Ja nyt niinku on tyrkkuuri. Osunko mä? En osu. Mä ehkä osun. Voisin muuten kokeilla tuolla harppuudella saada kiinni niihin, niin sitten me saadaan tota niinku... Saadaan momentumia niistä ja saadaan niinku joutua niissä kiinni. Mä oon liikaa heti. Jos nyt on. Mä oon vähän ylikin jopa. En osunut. Ei. Noi. Kyllä. Osuin. Kyllä. Ammutaan. Tulitetaan. Yeah. Mä vedän meitä sinne päin. Jop. Joo. Sos. Loppu. Panoksia. Ja siellä ei ole kunnon panoksia enää oikein ollenkaan, että me pitää nyt vähän käyttää luovuutta. Oli täällä 5. Okei. Aikki jäni vaikin näin. Sos. Siinähän sitä luovuutta tulikin. Reikiä on enemmän kuin laki sallii. Kyllä. Se on, tuolla se on. Puut on melkein lopussa. Uhka. Uhka. Olisiko me pitänyt vähän varustautua tähän? Ehkä. Mä en ihan odottanut tätä. No. Oli tässä, että no siellä on varmaan taas vaan... nyt ehkä kannattaa niinku... Vähän sillä lailla säästeliästi käyttää. Mä voin laittaa, mulla oli pari, mulla oli 10 tuolla, siellä on 20. Voitais saada meidät niinku vähän niinku... Tavallaan niiden eteen tästä. Juu, ja mä otan kiinni tällä harppuudella. Kyllä. Tää taistelu me voitetaan. Noin, nyt mä suorista. Ja joutuu kanssa kääntymään. Ohi menee. Kyllä. Ei mulla taas loppu. No. Tältä puolen se yhden. Nyt kääntyy pois. Ei. Mä yritän. Täällä on reikä. Naks naks, se on korjattu. Mitä noin muut niinku, tykin kuulat tekee? Niillä on erilaisia efektejä. Ne voisi nyt pysäyttää meidän laivan, nostaa meidän mastot niinku, ylös tai okay. Lukita meidän tota, ton, niinku, mikä, tää pyörän ratin. Okei, okay, ruori. Juu, just se. Ratti. Sos. Ikävä Ota tunnelma. Otetaan tästä lähemmäksi tämä pomitasuorasta. Kanssa kääntyy tossa. Lankut loppu, niin nyt saako nyt laulaa sitä, että meidän vaiva on uppoamassa? Tää johtuu ihan susta. Sen takia, kun sä lauloit sitä, niin me upotaan nyt sitten. Ja se uppoaa. Ja se uppoaa. Ei, ohi meni. Meidän se oli mun viimeinen kikuun. Nyt uppoaa. Voidaan ajaa. Mä ajan meidät nyt tohon rantaan. Joo. Kun mua 10 jostain syystä vielä. Ja me pumpataan. Ja me pumpataan, mutta laiva uppoaa. Mä käyn kattoo, jos mä löytäisin tuolta ranta, mutta noin, niin noita uintoja, niin mä juoksen uin, niin kun asat takaisin. Mulla on 10 tykin kuulaa vielä. Laita sinne ämpäriin. Meitä nyt tulee koko ajan lisää.
Meillä on reikiä. Mä tuon tota noin puuta ihan niinku nyt lisää. Okei. Mä oon siis täällä saarella nyt niinku hakemassa meille vähän täyttöaineet. Mä luulen, että meidän kaverit vähän tulee tuohon meidän viereen ja aikoo pysähtyä siihen ja tykittää meidät ihan kuolijaksi. Kukka. Hyvä, sä voit siitä ampua niitä, niin mä yritän pitää meidät hengissä. Joo. Mä tuun korjaan sinne alas. Tykin kuulla. Tykin kuulla. Se on aika matala se skuppi, eli se on niinku aika paljon vettä täynnä, niin vielä kova ammu. Vitsi, kun se meni tonne. Hei, menee. Kuolen. Ai ai. Ai ai ai. Mä oon melkein kuollut. Tää meidän massu toi ankkuri, koska muuten tää ei lähde mihinkään. Okei. Okay. Pitää syödä banaania. Okei, okay, pahimmat reijät nyt korjattu. Hyvä. Tää on tosi vaikea ampua näin kaukaa. Lähteekö pois? Mennään perään. Riittääks meillä tykin kuulot? Joo, vielä on. On siellä. Joo, meillä on tässä special fare-pommeja ja joku tommosia, niin kyllä me niillä jotain saadaan tuhoa aikaiseksi. Joo, mehän ei luovuteta. Ei todellakaan. Perään vaan. Mä tässä niin nopeasti ruoreilen kuin ikinä pystyn, mä vähän vedän lähemmäs niitä. Vedä. Mä oon mun harppuun alla, kun mä onnistun. Vaikea sanoa, että miten pitkään toi riittää toi. Ei nyt tykki. Hyvä. Oli niin lähellä. No niin, ollaan ihan justiinsa siinä rinnalla. Joo. Mä otan, että on ihan täyden laukaus. Ei, yli menee! On mut vaan siellä alas. Tuossa on joku kiiltävä kohta siellä. Joo. Nais. Nice. No niin, kuule. Season fire. Vaikka käännetään väärään suuntaan. Ikävä tunnelma, kun se on takana. On. Kyllä meidän pakko kiertää tuo saari, me saadaan käännettyä tässä. Me voidaan nostaa meidän nää purjet kääntämään nopeampaa. Koska se näyttää, että me opustaan tuon saaren muuten, jos me mennään tällä vauhdilla. Joo, sun. Kyllä meidän on pakko mennä sitä kiertää se saari. Joo. Äkkiä ylös. Ne on ihan liekeissä tuolla. Joo. Niin ollaan mekin. Vähän eri tavalla liekeissä. Jep. Ei ammuta noita räjähtäviä tynnyreitä. Ei. Kappuunoilla. Ei tällä kertaa. Tähän meni jännäksi. Tää meidän aarteiden metsästys muuttui vähän tällaiseksi niinku määritin metsästämiseksi. Siis jep. No niin, me ollaan ihan niinku timanttisella linjalla ihan just. Joo. Kyllä. Äkkiä lisää puulia. Ne uppoaa. Ja joo. Ne uppoaa. Jarru pohjaa. Joo, ne uppos. Jarrua. Ammuu vielä yhden. Yeah. Yes. Mennään kättelä rowboatilla. Joo. Oho, onko tuolla kavereita? No on tietenkin. Missä on kavereita? Nordiassa. Hyppäkkäähän kyllä. Onko pelaajakavereita vai oikeita kavereita? Pelaajakavereita. Näin. Ja. Näin. Mentiin. Ja Pomsko voi soittaa meille musiikki. No
bugaan tosi pahasti, mutta no mä soitan meillä musiikkia. Älä bugaa. Mä tein jonkun soittimen, missä kuuluu musiikki. Pysyköhän ne aarteet oli? Edessäpäin. Tää aallokku on aikamoinen. Täällä on vaikka mitä. Näin. Okei, stop. Miks mä aina hyppään näin? Niinku... pohjaan. Oho. Ottakaa tää. Okei, mä poltan. Se on se! Se on sellainen! Känni akku taas, tai känni synti. Vai. Kyllää. Mulla on vaikeuksia. Se oli kans quest pulma. Tää jotenkin bugaa vaan tää vene nyt tänne. No mä en pääse kyytiin. Ai, F. Joo. Oli vähän vaikeaa. Siis meidän kaikki. On kaikki. Tavarat. Oh yeah. Tunkin. Okei. Okay. Mitähän toi tuommoinen valosoihtu juttu on? Mietin, että mennä tutkimaan joskus. Missä? Niin pitää. Ja toi... Tuolla. Sitten vähän näyttää samalta, miltä se niinku punainen pyörä myös kaukaa katsottuna. Niinpä, mutta toi ei näytä niin uhkalta. Totta. Se on kyllä niinku ihan tosi kaukana. Me tarvitaan S-hen key. Mistä me saadaan S-hen key? Onko sieltä vulkaanisen alueella. Ehkä. Näin. Hetki pieni, mä yritän juoda jotain. Ai. Pieni hetki. Kartta näyttää tosi mukavalta, kun me ollaan menty ympyrää tota saarta just silleen niin kauko mukavasti. No niin. Mä en alkaa nää kavereita missään tällä hetkellä. Olen vähän. Niinkun. Vulkaaninen alue. Vulkaaninen alue. Toi on ärsyttävää. Istuu joo. No niin. Toi on tuolla vaan niinku juomassa ja me tehdään täällä töitä. Siis jep. No kyllä mäkin join, mutta. Kamala. Noin. Okei, elikkä me ollaan nyt, olemme perillä. Olemme. Me pitää ihan vähän eteenpäin päästä, niin päästään tonne. Toiks tässä questissä kaksosaa? Meillä on kaksi eri questia tavallaan. Mä vähän luulen, että se on kaksosainen. Niin. Ei, mutta nyt meillä on tämmönen 4 crates pitää kerätä questiksi. Se tuli sitä pullosta. Okei. Okay. Aivan. Ostan ankkureita. Tulen auttamaan. Jopa muuten reilua niiltä vaan tollaan niinku pompata ylös vedestä. Oho, nyt menee aivan. Joo, me ollaan. Joo, mutta mä korjaan meidän kurssia kyllä tässä. Kovaa vauhtia. Nyt on ystävät edessä. Näkyy valoa. Oh no. Hei ystävät. Se on vähän kaukana, tuskin he kammalasti se... meitä. Tuolla on aarteita. Joo, me parkkeeraan niin tähän. Parkkeerataan tähän paikkaan, niin saadaan aarteet ja toi saari. Joo. Ja sen saarellakin on aarteita. Ai! No, silläkin aarteita. Tääkin saari. Haluatteko te kerätä niitä aarteita, jos mä pidän tähystystä tosta laivasta, että onko se tulossa tänne päin? Joo, mä oon täällä saarella. Joo, mä kattelen kauppaputkella. Täällä on joitain muitakin mun kanssa. Kuole. Okei, se on kyllä tosi kaukana. Onko se pyörremyrsky kaukana vai silleen normaalin kaukana? Siis se on niinku... Muistatko paljon kun me viimeksi mentiin sinne pyörremyrskyyn? Joo. Se on miljoona kertaa kauempana. No, uhka. Oi oi. Kohta vaihtuu vuosi. Totta! Mulla on Mermaid Gem. Mahtavaa. Päivä tulossa kanssa.
Niin siis vuoden vaihtuminen viittaa siihen, että me tosiaan kuvataan tätä 31.12. Okei, okei. Täällä on paljon tyyppejä. Mistä toi musiikki kuuluu? Mä en tiedä. Tää on tää Doctor Quest. Ai, okei. Okay. Ah, okei, okay, no ehkä mä tuun auttaa teitä. Mä tuon kasveja. Nää pitää toimittaa johonkin. Ihan vaan tiedoksi. Kyllä nyt on paljon tappeluita. Mä tapaan tämän sija. Oi ei, mä tapoin sijaa. Musta tuntuu, että se sika ei ollut osa tätä tappelukvesti. Ja tällainen eikö fiilis vaan. Voi harmi. Okei, nyt löytyy tappeja. Oi, nyt tapetaan näitä. Sehän oli ai ai. Mä olin jokin kovaa. Captain Kate O'Nine Tails. Mulla on pääkallo. Yes. Saatiin se tehtyä, mitä te vaan mennä myymään nämä kallot. Kyllä. Mennäänpä kohti outpostia, niin saadaan myytyä ne tavarat vielä. Ja... ai ai. Meillä olisi tuossa vieressä toi toinen kuesti, mutta ehkä järkevintä nyt vaan mennä suoraan outpostiin. Mennään outpostiin. Joo. Meillä on niin paljon hyvää tavaraa, niin ei tätä kannata haaskata, jos joku tulee. Niin justi. Joo, se on tuossa ihan niinku tyrpuurin puolella. Näkyykin tuolla mukavasti tuolla kallon kohdalla, tai tuolla. Aa, okei. Okay. No ei oo, ei oo paha. Ei oo. Mikähän nää piti toimittaa? Sanctuary Outpost, onks toi se? Onko hän musta tää? Musta toi on se Golden Source tai joku tämmönen. Golden Sense. Joo. Okei, okay. Kasvit eivät pääse perille nyt sitten. Meidän täytyy joku toinen, tää seuraava episode käydä tuolla kallossa tai tämmöisessä kallohommelissa, niin siellä katsomassa, okay, mitä sieltä löytyy. Sos. Eli siellä on jotain. Mä ajattelin, että ne on vaan tämmösiä pilviä, että ei, se on kiva pilvi. Hän on vähän spesiaalinen pilvi. Okei. Okay. Erikoisempaa. Mä lasken taas meidän purjeet. Joo, se vois hyvä idea. Kuten katsella näkyykö... No kaveri on edelleen tuolla maissa, joten siitä nyt ei oo toistaiseksi ainakaan niinku hirveitä harmia. Okei. Okay. Käännän näin. Se on hyvä kysymys. Nyt mennään lujaa. Oh yeah. Hyvä me. Hyvä me, hyvä me, hyvä me, me. Ei ees upotettu laivaa, vaikka vähän vaikuttikin. Joo, se kyllä kävi tosi lähellä siinä suurissa. Mm-hmm. Niinpä. Valmistautukaa parkkeeraukseen. Juu, mä en osta sitä. Purjeita ylös. Purjeita ylös. Onko purjeiden reivaaminen sitä, että ne laitetaan ylös vai alas? Ollaan muuten ihan kohta sitten niinku laitosta. Tysäys, räjähdys. Kukka. Ja näin. Hyvin päästiin just tähän eteen. Laiva vähän vuotaa. Se ei ole tällä hetkellä niin tärkeetä. Se ei ole niin justiinsa. Tällä. Ei olekaan. Mä käyn viemässä pääkallon. Voi kyllä hyvin olla, että Elisabeth nyt kyllä kohtaa kohtalonsa. Sos. mä vedän tätä juoppotynnyriä ja... ai, okei. Okay. Tämä sitten hinasi minut pois tuolta laivasta. Et... no voi harmi. Voi mikä harmi. Rahaa tulee ikkunista ja ovista. Ikkunista. On kyllä, suomi on kyllä nyt tänään ollut kyllä oikein vaikea kieli. Siis jep. Kuka näitä gemejä halusi? Joko tää laiturihenkilö tai sitten tää on... joo, laiturihenkilö.
Täällä onkin kiva sitä tavaraa täällä yhden tynnyrin päälle. Jee jee. Skeleton captain. Ihan meillä menee. Oh, täällä oikeesti vuotaa joku reikäli. Se on pieni uhka. Mä korjasin jo. Okei. Okay. Eiks tää sen chest mennyt myytävän? Kai me se myydään. Toivottavasti. Kai. Kukahan tän chesti haluaa? Hän. Toivottavasti okay. Hän. Hän. Ei halua. Ei halua. Mitä se on? Tää on joku. Tää on, ootas. Storagekrate. Hei! Aa, siellä on tavaraa. Täällä on! Ei me tätä myydä! Me tarvitaan tää! Täällä on ihan hirveesti puuta ja kaikkea. No joo, pas. Niinpä. Tän, jos haluat vielä myydä, niin... Sä voit käydä myymässä se. Katsotaan, jos tän pystyy myymään, koska tässä lukee, että on lukittu. Joo. Sitten joo, tää on hyvä chesti. On. Tommonen portable transportation niin kuin chesti, että sinne pystyy laittamaan tavaraa ja ottamaan sen mukaan. Nice. Ei pystynyt myymään valitettavasti. Okei. Okay. Pidetään se täällä meidän laivassa nyt ja... Kyllä. Mutta ehkä tää on hyvä hetki lopettaa tää jakso nyt sitten tähän ja selvittiin hengissä. Mitä veikkasitte, uppoako meidän laiva vai ei? Mä veikkasin, että uppoaa. Mä luotin omiin ajotaitoihin ja tiesin, että jos niin me ei niitä upoteta, niin sitten me ainakin ajetaan tää niiden kylkeen niin, että molemmat uppoaa. No niin. Kirjoittakaa kommentteihin, että mitä te vaan ajattelitte asiasta. Mutta joo, kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ja se olisi moi moi! Moi! Moi moi!